Kuka helvetti tuli tänne yhtäkkiä? Ja mä sain uudet droppi. Tää tuli kuin mörökölli tuli tänne. Tämmösiä... Joo, tänne tuli tämmösiä kavereita. Nää on liekeis. Mä haluun mörköjä. No niin, nyt pääsee eteenpäin, kun sain tämänkin auki. Jaha, täällä on... Jaha, täälläkin löytyy jumppereita, kiva. Jaa, mun jalkoi, muista. Nyt loppu ammot, kiva! Puukolla vaan, noin. No voi helvete. Ammoi lisää, lataa. No nyt pääsee taas ampumaan. Älä syö mua! Pois! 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 Son of a bitch. Onko sä zombit pois perästä? Älä syö mua! Älä! Nyt! Rauha! Rauha! Nyt! Pois! Pois! Nyt tulee kahdesta eri suunnasta. Yks. No niin, ja tääkin auki tästä. Täs täällä näkyy. No niin, täälläkin löytyy yksi. Vittu kun on mun hutti. Perunalaavikko! Sulake! Tää mun tää virittää tonne yhteen paikkaan. No niin, se taas heräs. No voi. Sulla on muuta elämää. Ai mun taas jalat silleen irti. No ei mulla ammoi enää. Joo. Ai mä tahtin noita avaimia tuon. Joo. Käysiköhän tää avain? Noin. Tarvitsee vihreitä herppiä, niin auttais. Mikäs paikka tää? En mä muista ton koodiakaan. No niin, antakaa tulla tänne vaan. Tulkaas poliisit tän. Nyt toku on poliisi paikalla, niin voisitteko te kertoa mikä ton koodi on? Hei. Aatteko te halia? Halia. Hali pulaa täällä vai? Mä teillä ei yhden tämmösen sontaa. Joo, nyt tuli muuten kuolema. Joo. You're our dead. Ai joo, se aika menee sun painaa kolmiota. Näin. Mä täällä puukolla vaan... Puuko, puukko! Noi! Puukolla vaan tota no niin näitä jumppereita. Joo, ei! Älä tapa, älä, ei! Ei. Joo. Miten tää voi olla näin hankalaa oikeesti? Mä oon aika vaikeassa tilanteessa, kun mulla ei yhtään ammoja pyssyssä. Täällä on ihan vitsisti somppereita. Ja sitten mun täs etsiä ympäri ämpäri jotakin tavaroitten peräs täällä ja... Joo. Tuollakin oli jumper, joo kiva. Nyt lähetti, hei voi vitsi, mä oon loukus, enpäs muuten ookaan. No ja nyt! Tää sama kusle pitäisi tällä Leonilla ja Claireilla. No muuten on melkein täysissä. Kivasti on muuten jumpereita taas, voi vitsi. Joo. Joo, mulla menee moti oikeesti tänkaan. Noi puukosta siitä ja... Ja karr... Ei! Pois!
Polo. Joo, se on aina tätä. Siis näitä choppereita on niin vitsisti, mä kuolenkin tässä tosi helposti. Niinku 1, 2, 3 hep, niin... Siis nää chompereita vaan tulee varsinkin nurkasta ja sitten ne vaan syö mut niinku kuoliaaksi silleen vaan niinku ihan yhtä kyytiä.